Moro, mä oon Santtu. Ja mulla olisi teille vähän ilmoitusluontaista asiaa. Nimittäin meidän bändillä Satori Sangilla on keikka 6.3. Vallelan Playhouse Barissa. Liput keikkaa varten voi ostaa joko biletti.fi, jolloin on 5 euroa, tai suoraan ovelta, jolloin on 7 euroa. Ovet avautuu 8 ja me aletaan soittaa 11. Tuu kuuntelee. Strange face